No niin, ja se on jälleen kerran minä pelaaja täällä taas ja... No, niin, nyt on semmonen... Ja tässä on minä pelaajan naapuri. Minä pelaaja 2. Ja nyt on tämmönen... Niinku tämmönen tiedossa tämmönen nopea battle-video. Eli otetaan vaan yksi taistelu. Ja mehän saatiin täällä uusi tyyppi. Tossa, Pekka. Mini-Pekka. Saatiin viimeisesti availuvideossa. Varmaan, tai jos katsoitte sen, ehkä katsoitte, niin... No joo, tuollapa heti Pekka. Mitä toi tommonen peli nyt on? Ei tommonen peli vetellä. Tulee vaan tähän näin sen takia tähän peliin, että sais tehdä pahan mielen kaikille mahdollisille ihmisille. Kun mullakin on olemassa Pekka. Se on vaan vähän huonompi kuin siinä. Oi! Se leftas matchista. Nice! Nice! Ja vielä kerran nice. Nyt saa rauhassa tuhota. Siis suomeksi toi tarkoitti, että vastustaja tai kohde lähti matsista. No niin, ja saadaan rauhassa 3 tähden voittaa. Aika hyvä. Joo. Tässä ei kauheasti taitoa vaadittu. No, golden chest. 2 ylläsvestiä. Otetaan vielä toinen, kun oli niin lyhyt toi äsken. Nyt harmittaa, jos tästä olisi tullut kyllä mytsikaltisesti. Jos me otan nyt. Totta. Alkaa kattoko ton nimeä. Siinä on euromerkki, mutta kuitenkin. Se vähän on. Haha, ei toivo mitään. 2 snaipilla. No oliks toi järkevää kuluttaa eliksiiristä tohon? No. Oliko? Ja ei toi on niin vaarallista tohon kerran. Kuule tämmönen dragoni on vaarallinen. Toivottavasti tolle on mitään semmoista rarea tai epikkiä. Pareisilla on jo minipä, mutta... Lähettikö se Mini-Pekka? Mä en oo huomannut. Mäkin voisin laittaa tänne tämmönen. Se on tässä minipä.